Tehdään Spikein mikropythonilla moniajolle ekolle. Käynnistä Spike ja ota uusi ohjelma. Poistetaan ylimääräiset pois, jätetään vaan toi moottori tohon noin. Ladataan moottori. Katsotaan vähän ohjetta. Tää on mikropython. Ja katsotaan uasync. Käytetään uasync-moduulia. Tuot löytyy heti ohjeet sille. Alempi oli sama. Otetaan tosta toi. Liitetään se tuohon. Välillä liittämisen kanssa on ongelmia. Ei aina toimi, mutta kun käynnistää uudestaan, niin toimii. Muutetaan tuon funktion nimi moottori ja se ottaa sisäänsä moottoria ajan, kuinka kauan se on päällä. Sitten käynnistetään moottori, motor.start. Sammutetaan moottori, motor.stop. Jokuhan on koodannut nämä jo aikaisemmin, niin kaikki löytyy netistä, kun vähän kaettiin. Joskus kannattaa tehdä itse, mutta joskus kannattaa etsiä. UA-synkin pääohjelma ottaa sisänsä nuo kaksi moottoria M1 ja M2. Ja se käynnistää tuon funktion runMotor kahdella eri moottorilla. Ja ne on eri ajat päällä. Pitää saada moottorit vielä. Käsketään UA-synkin ajaa moottoreita, moottor left ja moottor rightia asynkronisesti. Tämä määritellään, että vasen moottori, moottor left on A-moottori. Ja oikea moottori on moottor right on B-moottori. Ja kokeillaan. Siinä se pyörii. Ja näyttäisi toimiva. No, lopuksi se oli sitten 10 sekuntia käynnissä, ja lopussa se tekee jotain outoa. Mutta ei se mitään, aluksi se toimii. Se riittää meille. Tarkistetaan vielä. Eli otetaan aika mukaan. Mitataan aloitusaika. Start time on tämänhetkinen aika, nanosekunteina, mutta jaetaan sen tuhannella vaikka, ihan turha toisaalta. Ton jälkeen, kun se on ajanut ja pitänyt käynnissä, mitataan, että kuinka paljon on virhettä tapahtunut. Eli se on 2 kertaa toi käynnissä oleva aika, ja siitä pitää vähentää noiden aloitusajan ja tämänhetkisen ajan erotus. Ja jos se erotus on liian suuri, niin tulostetaan se näkyviin. Ja totta kai se voi olla vääräänkin suuntaan negatiivinen, niin otetaan sitä itseisarvoa. Ajetaas. Tuli jotain ihan outoa. Sieltä erotus unohtui, koska erotuksen täytyy vähentää tuosta 2 kertaa period MS:stä, niin sieltä täytyy olla plusmerkki tuossa jälkimmäisessä. Korjataan se vielä. Noin. Ja nyt ei tule virheilmoitusta enää. Hyvä. Teepä itse parempi.